omenapuiden leikkausta Nokialla 5.5.2017. Rytäkasaa on tullut ja valasteltu on ja vesiversoja otettu, mutta myös kokonaisia oksastoja on ollut vähän niin sanotusti tiheitä. Tässä oli ihan turhan polven korkeudella tämmöistä, että tästä olisi rohoa viime vuonna pystynyt leikkaamaan kunnolla, että joutui menee pienenä menninkäisenä, mutta pari moottorisahaa, oksasaksia ja käsisahaa mukaan, niin tällä yhtälöllä saa kivasti leikattua näitä. Että tämmöistä silkki-japsi puusahaa käyttäen ja rupeaa tulee jälkeen. Samoin tää teleskooppisaha on oiva. Sitten on tossa tuommoinen erikseen oksasaha.